Täällä Amuissa haastattelussa DOS de la Supi suomalaissarjan pressitilaisuudessa. Miten on vuosi lähtenyt käyntiin? Vuosi lähtenyt tosi hyvin käyntiin. Nyt on niinku eka kuukausi menossa tällä hetkellä ja me ollaan tällä hetkellä juhlistamassa meidän sarjan ennakkonäytöstä. Niin on tosi hyvin lähtenyt käyntiin ja tosi siistiä, että jengi on päässyt tänne katsoa meidän sarjaa ja katsoa millainen sarja on kyseessä. Joo, sä näyttelet tosiaan seksikkään suklaan kanssa tässä sarjassa, niin kertoisitko millainen sarja on kyseessä? Tämä sarja on tämmöinen, että periaatteessa lähtee meidän omakohtaisista kokemuksista liikkeelle. Et periaatteessa niin omalla tavalla fiktiivistä ja sitten myös niin kuin aitoa meininkiä, että sitä mitä me ollaan oikeasti niin kuin koettu, että se on niin kuin sekoitus molempia. Ja kertoo ehkä niin kuin, no, supisuomalaisista, erilaisista supisuomalaisista, koska me ollaan molemmat supisuomalaisia. Käyttäydytään kuin suomalaiset. Meillä on kantasuomalaisia, mutta kuitenkin meidän niin kuin tavassa on niin kuin tosi supisuomalaisia. Niin kertoo meistä ja meidän niin kuin tavoista ja sitä, että periaatteessa toinen niin kuin muuttuu enemmän suomalaiseksi ja toinen niin kuin menee takaisin omiin juuriin. Että se on tämmöinen niin kuin periaatteessa niin kuin kahden kulttuurin kohtaamista. Joo. No miten päädyit tähän projektiin mukaan tai miten tämä lähti käyntiin? Tämä lähti käyntiin. Meillä on siis suklan kanssa pieni käsis tähän sarjaan, mikä oli tosi palasina vielä. Ja me tutustuttiin Bonzo Median tyyppeihin yhdessä bileissä, jolloin me esitettiin niinku tämä idea, jolloin ne kutsui meidät sitten niiden bileiden jälkeen tapaamaan niitä. Me kerrottiin näitä idea, jonka jälkeen, kun ne oli vielä niinku palasina tämä idea, niin he kokosivat nämä niinku palaset niinku yhteen, jolloin periaatteessa saatiin tämä paketti ja me ehdotimme tätä ideaa Elisalle ja Elisa tykkäsi tästä ja otti sen niitä ohjelmistoon. Joo. Mikä on tämän DOS de la nimen tarina? DOS de la nimen tarina, okei. Tämä on tosi tylsä, mutta samaan aikaan pitkä. Tämä on nyt kahden pitkä, mutta nimi on tullut siitä. Oletko tuon Bellaire-prinssi, koska... Joo. Joo. Niin siinä on semmoinen jakso, missä Will Smith esittää runoilijaa nimeltä Raffaello de la Ghetto. Ja mä kutsun itteni nuorena Hanna DOS de la Ghetto. Ja se on tosi pitkä nimi, Hanna DOS de la Ghetto. Niin mä otin sen niinku keskiosan, ja se on niinku DOS de la. Niin siitä se on tullut. Okei. Semmoinen nimihistoria. Okei. Ihan hyvä, kekseliäs. Joo. No sä oot sitten myös suosittu tubettaja, niin kertoisitko hieman tästä, millainen kanava sulla on? Meillä on suklan kanssa yhteinen kanava, jota me pidetään. Ja se on niinku ehkä enemmän semmoinen niinku sketsipohjainen. Tehdään sketsejä, mitä me ollaan tehty Instagramiin ja Facebookiin, ja me yleensä nipotaan ne yhteen nippuun ja laitetaan ne vaan YouTubeen. Ja nyt me ollaan viime aikoina tehty ehkä enemmän kaikki semmosia niin YouTube-tyyppisiä haasteita ja semmosia, mitä YouTube-skenestä tällä hetkellä tehdään. Ja ollaan niin ehkä enemmän lähdetty tuohon YouTube-skeneen myös mukaan, eikä vaan sitä, että me ollaan nipotettu nyt meidän omia videoita yhteen ja laitettu niitä YouTubeen. Se on niinku aika sketsiä, semmonen hauskuusmeininki ja semmonen hauskuttaminen on niinku meidän niinku juttu. Huumorimeiningillä mennään. Okei, mennään sitten vähän myös muihin aiheisiin. Millainen sun tausta on, tai mistä oot kotoisin? Mä oon kotoisin Suomesta. Jeesi niitä kyllä. Vanhemmat on somaliasta ja kyllä mä pidän itteni somalialaisina ja samalla myös suomalaisena. Et se on niinku, molemmat kulttuurit on tosi vahva ja tosi niinku läsnä mun elämässä. Ja mä pidän molemmista niinku tosi tiukasti kiinni. Mut siis somalia taustainen perhe ja itse on syntynyt Suomessa. Eli somalin suomalainen. Joo. No, sitten teette mun mielestä ainakin tärkeää työtä tuomalla vähemmistöryhmiä niinku tunnetummaksi. Niin, mut kuinka paljon sä oot aikojen saatossa törmännyt niinku rasismiin? Tosi paljon. Nuoruudessa varsinkin. Nyt itse asiassa mitä vanhemmaksi mä oon tullut, niin sitä vähemmän mä oon niinku törmännyt rasismiin. Mutta nuorempana silloin kun mä olin niinku ala-asteikäinen, niin tosi niinku paljon oli törmätty rasismiin ja silleen niinku tosi suoraan rasismiin. Että periaatteessa niinku vanhemmat ihmiset, aikuiset, 20-kymppiset, 30-kymppiset, 40-kymppiset ja siinä vanhemmat tuli suoraan sanoen, että sä et pitää meikä lähdettyä näin. No, mutta mä oon ollut pikku poika ja mä en pysynyt puolustautumaan ollenkaan, koska oltiin tosi niinku herkkä ja pieni ja on silleen, kun mennyt tässä jauhot suuhun ja muuta. Niin silloin niin sitä näki tosi vahvasti. Mutta jotenkin niin nyt mä en tiedä, johtuuko siitä, että niin suhtautuminen on muuttunut. Johtuuko siitä, että
on itse niin, niin vanha tai niin kuin sen ikäinen ja sen pituinen ja sen näköinen, että ei välttämättä tule niin suorasti sitä rasismia niin itseen kohtaan. Mä veikkaan, että se johtuu siitä suhtautumisesta, koska täällä on niin enemmän, varsinkin Helsingissä enemmän ihmisiä, jotka näyttää erilaisilta. Niin toivottavasti se on niin asia on niin mennyt näin päin. Ja mä veikkaan, varsinkin Suomessa tai Helsingissä on niin suhtautuminen tosi hyvä. Se on vähentynyt tosi vahvasti. Kuinka pitkä muuten oot? Mainitsit pituuden tuossa. 191. Joo. Tulee tosi monelle yllätyksen. Joo, ja tosiaan. No, sitten ihan loppuun kysyisin, että miltä tulevaisuus näyttää ja mitä se tuo tullessaan? Tai mitä haaveita? Tulevaisuus näyttää tosi hyvältä. Musiikkipuoli näyttää tosi hyvältä. Sketsi- ja videotuotanto näyttää tosi hyvältä. Ja suunta on todellakin eteenpäin. Ja katse on tällä hetkellä tosi vahvasti siihen, että joku päivä, sanotaan nyt tämmöinen 10 vuoden aikaväli, niin jossain välissä tulisi oma elokuva elokuvateattereihin, jos leffateatterit on vielä olemassa silloin. Hyvä lisäys. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja onnea jatkoon. Iso kiitos. Oli kiva tehdä tätä.